Haluuks sä 10 000 euroa? Jos sä vastasit kyllä, niin laitaanko tätä mun takataskusta nyt löytyis 10 000 euroa? Joten laitaanko nää arvontaan? Jos sä vastasit kyllä, niin nyt jaat joka ikiselle sun läheiselle kaverille ja sun sukulaisille tää video ja täkäät alle niin monta kaveria kuin vaan pystyt. Mahdollistetaan tää yhdessä, että mä saan jakaa teille tätä takataskusta tulevat rahat, eli 10 tonnia. Eli lyhkäisyydessään, miten me laitetaan tää mahdolliseksi? No siten, että nyt jaat tän joka ikiselle tän videon. Seuraat meitä joko Instagramissa, TikTokissa tai Facebookissa. Ja jos seuraat kaikissa 3 paikassa, niin silloin triplaat sun mahdollisuuden. Ja jos haluat viedä tän 10 tonnin päälle sen 5 tonnia, eli yhteensä 15 000 euroa, niin käy tilaamassa meidän uutiskirja tuontukku.fi.